kokeillas noita. Ei, tähän toi ja toi. Tai toi. Tossa on jossain kaveri. Kaveri on tossa pömpelillä, tossa. Vaksa jää tuolla. Jop. Yksi down, tappo. Se kaveri on just siniseen takana. Wipe. Tuolta ammuttiin. Yes. Joo, siellä näkyykin kavereita. Tos, joo, hyvä. Oh, Pate on onlinessa. Se on varmaan siellä odottelee, kuule. Et pitää sekin opettaa Discordin tavoin. Hyvä. Se me menee eteenpäin. Joo. Paitas tuolla askeltuu. Hyvä. Tuoli. Suoraan me. Tässä on kaveri, tässä on kaveri. Ei hitto. Ja nyt juoksee siellä alhaalla. Veneen luona, siinä just. Hyvä. Noni. Mä tuun backsoniin. Merkka, missä mun kamat tuolla? Oh, jumalauta, siellä on jengi. Oi, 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 joo. Siellä on aika paljon jengiä ja mä kuolen tässä vitusti. Joo. Mun yläpuolella on 4 äijää, sit graveyardil on. Eli sinisessä. No siinä on ne itse asiassa onkin. Siinä on ne kaikki onkin. Last one standing. Oi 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 oi. Vai vähän possaa siitä, joku. Hei, te loadit jo tähän mossi kanssa. Ai niin, totta, tää oli vaan 7,5 tonni, niin hyvä. No tässä on katone. Tai siis talo sisällä. Tossa on joku tommonen, klusse. Mä yritän hakea klussen, tossa on portaat. Nyt mä en näe se ketään. Kaks tiimiä, 4 playeria. Katsot 9 metriä, no on tässä. Oi, ottas mut tuolta. Tää on katolla. Jop. Katolle crackki, tossa toinen. Se sai mut downiin, sai mut downiin. Mulla on se klusse tässä näin. Nice. Mitä? Miten ne pelaa? Se on niinku 1-1 tai 2-1, jos mä saan kiilattua sut. Ja... Sitten se olikin double kill. Noni, kova.